Joo, vähän sen iltaa. Oho. Joo, iltaa vaan. Mä katsoin tässä ja se olisi oikein iltaa, myöhäisiltaa vaan tossa ja joo, eli nyt tuli testailtua sitä niitä mun kuulokkeita. Mä en mennyt sanoa, että toimii niitä kuulokkeita, kun perusti rätisiä eikä toimin, mä en toimii kuulokkeet. Niin sitten mä tajusin katsoa noitten nettisivuilta. Mulla oli tällaiset johdot kiinni, missä on kaksi tommosta plugia. Ne oli kiinni, ne ei oikein toiminut, kun se rätisi ja paukkui sen takia. Niin nyt mä sain ton tosta kun kattoo, niin nyt ne on tossa. Tuolta menee toi ruskea johto. Tästä se ruskea johto meneekin. Ja näihin kuulokkeisiin. Näihin hyviin kuulokkeisiin menee, näissä palaa tossa valot. Vilkkuu valot erittäin. Joo, päivitetään Steamin joku päivitys tuli. Mä ajattelin, että mä teen joku Steamin päivityksen tohon nytten. Ja se päivittää Steamin ja tämmönen kuulokkeet tässä on. Tossa on toi mikki. Ton saa pois, tää lähtee tästä irti. Ja tossa vilkkuu valot. Toimii tosi hyvin. On kyllä tyytyväiset näihin Creativen Sound Blaster 3D-kuulokkeisiin on tyytyväiset. Kyllä, siis tässä pitäisi olla joku. Audio. Sitten joku Raivo. Eli voice off. Siitä mä en tiedä sitten mikä. Spasso. Passotkin on kaikki. Äänen laatu kaikki olisi ihan USB-johdolla toimiva kuulokesetti. Kyllä, joo. Eli mä tässä on jatkunut, sitten mä testasin sitä alusta sitä Tomb Raideria. Toimii aika hyvin alusta. Ei tuntu, että tökkis koneella. Tuntuu aika hyvälle. Mä vasta alusta vasta pelasin ihan pikkusen matka alusta, en paljon mitään. Tuntuu, että toimii ihan näppärästi. Ja mä oon niitä vanhempia versioita pelannut joskus kauan aikaa sitten. Yläasteella, mitähän mä olisin pelannut? Oisko ala-asteella vai yläasteella viimeksi? Siitä on aikaa, kun mä oon pelannut niitä. Joo, kyllä se tästä, tää ilta menee tästä ihan suitsait sukkela ja kellokin alkaa olemaan jo kohta vähän yli puoli 12. Mä tässä hetken vielä on ylhäällä ja tällaista sitten mä jatkan tästä ja sitten laitetaan tällaiselle kun terveysosioon voisin nyt laittaa tällaiselle kun Aalille, Kimmolle, sitten Sorsalle, Metrelle ja joo, semmoiset oli terveiset sitten. Mä en oo kattonut vielä mitä kännykkään on tullut terveysosioon, mutta katsotaan sitten ne myöhemmin sitten, ettei nyt mä en rupee sitä mitään 14 minuuttia vetään terveysosioon HD-na, että sehän kestää melkein puoli päivää, kun se lataa sen HD-na puoli päivää, niin mä en rupee nyt sitä kattoo. Mä katson sen myöhemmin, jos siellä on asiallisia juttuja, viestejä, ettei ole ihan kelle sattuu pistää terveisiä, niin joo, mä jatkan tästä tätä touhuumista ja pelailen hetken vielä vähän ehkä Red Dead 2 tai sitten ainakin sitä pelailen tossa ja katsotaan sitten kyllä kerkiä sitä Tomb Raideriäkin pelaileen sitten tossa. Katsotaan sitten vaikka
huomennakin, että miten se toimii, vaikka tuolla täytyy koittaa tuolla, miten mokkulalla toimii. Joo, ei tässä sen kummempaa, että hyvät yöt kaikille ja mä tässä pelailen hetkiä ja kohta lähden nukkumaan näihin kuviin näihin tunnelmiin. Tää vaan, mä unohdin tuossa hetki sitten sanoa, tai hetki sitten kun, ottakas nyt. Tää kyllä kuohuaa. Niin, mä otin ostin tätä Dr. Pepperia pitkästä aikaa nyt testiin, kun se kuohuaa vaan, niin se on niin kuohuvaa tää Dr. Pepperin maku, niin. Tai ei kun Dr. Pepperi kuohuaa, ei se maku, mutta se vaan hiilihapotusta on aika tarpeeksi, se kuohuaa, niin maistetaan arvossa. On tää raikasta ja hyvää. On. Kyllä mä sanon tuolle Dr. Pepperille 5/5 ehdottomasti. On se semmoista hyvää janojuomaa, mutta ainoa mitä niin liikaa kuohuvaa se on, että liikaa hiilihapotettu, mutta muuten on ihan semmoinen 5/5, joo. Ei tässä sen kummempaa, että näin. Juu, vie tästä nopeasti äkkiä, että tähän mä, niin vielä tätä, meidän unohtu tämmöinen, kun sanot tällaisella, kun Nigga Verlord 420, sellaisellekin vielä terveisiä laitetaan tähän. Ja nyt, joo, nyt pistetään purkkiin nämä videot ja näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Onko tämä nyt 3. kerta täältä tähän?